Tiedätkö jotain, mitä mielestäsi muidenkin tulisi tietää? Tiedän semmoisen asian kokemuksesta, että vaikka olisi ollut miten huono päivä tahansa, vaikka olisi päivä mennyt miten huonosti tahansa, niin jokaisessa päivässä on silti aina jotakin, mistä olla iloinen, mistä olla kiitollinen ja näin. Jokaisessa päivässä, vaikka olisi miten padueska päivä, niin jokaisessa päivässä on aina jotakin hyvää ja mistä olla kiitollinen ja iloinen. No, onko nyt tänään ollut semmoinen hyvä vai huono päivä? No tänään on ollut itse asiassa hyvä päivä. Aurinko paistaa ja ei ole muutenkaan mitään valittamista. Tässä ollaan koiran kanssa lenkillä ja nautiskellaan koiran kanssa näistä syksyn viimeisistä lämpimistä päivistä. Juuri, joo. Tällä viikolla on ollut kaikki muut päivät aika sateisia ja kylmiä ja huomenna se jatkuu sateinen ja kylmyys, joten tästä päivästä voi olla siis kiitollinen. Kyllä, tästä päivästä voi olla kiitollinen ja voi olla huomisestakin vaikka vähän satas. Mutta tänään nautitaan nyt erityisesti tästä hienosta ilmasta ja hienosta hyvästä mielestä ja hyvästä ilmapiiristä tässä Kuopion torilla. Kyllä, tämä on ihan hieno tori, olen täällä ensimmäistä kertaa. No niin, kyllä. No mitä sä oot tykännyt Kuopion torista? No, tosiaan ne muut päivät oli kylmiä ja sateisia, niin tämä on nyt se päivä, kun olen täällä varsinaisesti päässyt niin kuin käymään. Niin joo. kyllä täällä ihmisiäkin on paljon. Kyllä. Yes. Oliko tämä alussa esittämäsi ajatus, niin onko se semmoinen, mitä sitten itse muistelet niinä vaikeina päivinä? Kyllä, ehdottomasti. Ja haluaisitko, ei ole pakko, mutta tuleeko nyt mieleen jotain tilannetta, missä siitä oli erityisesti hyötyä? No sanotaanko näin, että niitä tilanteita on niin paljon, missä siitä on ollut hyötyä, että jos sitä listaa rupeaisin tässä jakamaan, niin se lista olisi niin pitkä, että sanotaan näin, että hyödynnän sitä hyvin usein ja se toimii minulla ainakin erinomaisen hyvin ja sen takia halusin jakaa sen myös muillekin. No niin, eli se jää sitten kuulijoiden ja katsojien oman kokeilun varaan, että he tulkitsevat sitä sitten tilannekohtaisesti, mutta toimii. Kyllä. Mikäs se savolainen sananlasku on, että vastuu siirtyy kuulijalle ja näin päin pois. Vai niin? No niin, no sehän oli. Tämä sananlasku laitetaan nyt korvan taakse. No niin. Erittäin hyvä tietää. Kyllä. Haluatko vielä loppuun sanoa jotain tämän lisäksi? Mitähän minä sanoisin? Good energy and positive vibes only. No niin, se oli myönteinen loppulasahdus. Yes. Kiitos tästä keskustelusta. Kyllä, ei mitään. Kiitoksia sinulle ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja nautiskelkaamme tästä Kuopion torin aurinkoisesta ja hienosta päivästä. Juu, tehdään näin. No niin, selvä. Kiitos.